poika ja kosto aavikolla. Kuvittele pieni kaupunki, jossa kaikki tuntevat toisensa. Siellä asui poika nimeltä Johnny, joka oli tunnettu kepposistaan ja ilkikurisista tempauksistaan. Erityisesti hänellä oli tapana kiusata bussia ajavia kuljettajia. Hän meni usein bussiin ja teki kaikenlaisia temppuja, kuten piilotteli penkkien alle ja pelotteli muita matkustajia. Eräänä päivänä, kun Johnny oli matkalla kotiin koulusta, hän päätti jälleen kerran kiusata bussia ajavaa kuljettajaa, joka oli nimeltään Matti. Johnny piiloutui takapenkille ja alkoi heittää paperipalloja muiden matkustajien päälle. Kukaan ei ollut iloinen, mutta Johnny nauroi. Matti, bussin kuljettaja, oli kuitenkin rauhallinen mies eikä halunnut antaa Johnnyn häiritä matkustajia. Hän päätti, että nyt oli aika kostaa. Kun bussi pysähtyi eräälle syrjäiselle pysäkille keskellä päivää, Matti kääntyi Johnnyn puoleen ja sanoi, "Johnny, nyt on sinun aikasi oppia läksy."